letuun paistoon vielä tässä. Jos veisi tuonne mökille. Mökille letuut ja vaikka teetä ja käytä siellä juhannus ns. Kahvilla. Kahvia eikä se juua, nyt on niin kova korvennus ja jalatkin on niin kippeet, että en tiedä miten sinne mennään, mutta ailankin pitäisi pestä mukaan. Siinähän niitä on jo. Kermavaahto pitää vielä tehdä. Hyvä sitä tulee. Nyt jos me kokeillaan tällä autolla lähteä tuonne pellolle, saa nähdä miten käypi meille. Aila saatiin kanojen ohi kuljetettu. Ailallakin on juhlavaatteet päällä, juhlapaita. Juhannuspaita päällä. Niin, käydään pellolla. Pellolla käydään. Ei pysty kävelle menemään, kun mulla on jalat nyt niin kippeillä. Ei pysty kävelemään paljon. Se vaihe on mänössä. Artsi on kuskina. Eikä myökään Ailan kanssa kännissä olla. Tietenkään. En mä ikinä mitään juu. Mutta kun vettä ja teetä meillä on mukana. Ailalle on vettä ja meille on teetä. Ja lettuja. Saahan nähdä miten tämä onnistuu nyt, että jäähänkö kiinni tänne. Kyllä sinä voit aina istuukin vaikka voit. Vaikka istuukin voit. Istu vaan siihen. No pehmeät kohathan ne tuolla vähän on. Eipä me siinä ajaa. Entäs se kivihomma? Ai niin, kierrätti sen kiveen. Niin. No joo, me eilen ajoin. Tuossa on muuten aina se tuo västäräkki. Mitä se tekee sinne? Se on aina siinä samassa kohtaa. Jotain syöminkin. Siinä on jotain mukavaa niissä. Volkkarilla. Volkkarilla mennä. Katopas Aila nyt, kun siinä on tommonen rako, sieltä pääsee vaikka sinne. Me lähdetään vielä retkellä tällä autolla Ailan kanssa. Pitemmällekin. Nappula. Nappula. Ei meillä ole käsitä. Niin. Nappulainen. Se vaan, kun nappula pitää aina olla kiinni, jos lähdetään jonnekin. Että sehän se on, että nappula ei vaan karkaa. Ei sitä tiedä, karkasko se vaan ei, mutta sitä riskiä ei oteta. Mie en vaaranna ikinä koiraani. Koiraani en vaaranna, en. Se on minun arvokkain omaisuuteni. Voi kun se heilu. Mitä? Ja pennu. Perhana, en mä päästä tänne. Missä kohti ne on? Tuolla puolella. No niin on. Antaa niitä nyt mennä siitä. Missä siellä pennutkin näet? On siinä se perään. Voi ei. Mitenkäs me nyt päästään sinne niin, että nuo ei säikähä? Pitäisikö vaan ajaa se auto tuonne ja mennä tuohon mökkiin sisälle. Miten me saadaan, että ei koira kimppuun, no saattaa käydä kimppuun meille. Hehehe, voi ei. Elekkää joutsenet, olko pahoillanne. Kun kahtovat, että nyt ne tuli. Jätä niille tilaa nyt siihen, että ne menee autosta ohi. Voi ei. Antaa niihin mennä nyt tässä nyt vähän aikaa ihan rauhassa. Jos ne menisivät.
ainakin lähtivät vielä eteenpäin. Menisikö ne vähän tuonne kato kauemmas? Niin me vähän sukellettiin. Nyt me sukellettiin piiloon, mentiin piiloon. Joo. Pääseekö ne pennut oja yli? Pääseehän ne varmaan. Antaa niihin nyt mennä rauhassa. Odotetaan aina, kun ne on joutuneet mennä. Tuolla ne menneet. Nyt ne menivät tuonne pusikkoon. Pusikkoon meni. Kai ne pennut sinne pääsee. Joko me uskalletaan mennä. Katsotaanko vielä menneet, kun ne tuosta... On niillä monta, näet siellä monta pentua. En tiedä, ainakin 2 tai 3. En... Aika hienoa. No kato, ne on eilen jo tässä oli käynyt. Ne oli joutsenet siellä. Niin, joko mennään. Tuossahan nuo vieressä ovat. Ai jaa, missä sinä näet ne? Mie nyt niin niitä. Otellaan aina sitten. Vierisellä kapallilla mennään tuonne rantaan. Joko ne on rannan lähellä? Ei ihan vielä. Miekin tuu sinne lähemmäs kahtomaan. Ai ai ai. Tuossa suunnassa. Mie en näe mitään. Eikö niin pää näkyy tuolla vähän heille. Peräkkäin männöivät. Tämä myös ne männöö uimaan tuonne nähdään, montako pentua niille on. Niin myö nähdään, niin se nähdään, jos ne tulee uimaan sille, että myö nähdään ne. Tuolla päät heilluu. Onpa kivaa, kun on pennut taas saaneet. Ei niitä pentuja näe ollenkaan, eikä ne jäänyt välille. Aila tikahtaa. Nyt näkyy jo ihan itse. Joo, sen etkin, mutta pentuja ei näe. Näetkö siellä niitä pentuja? Ne on aika pieniä, että ne kyllä ne varmaan on tuossa. No jossakin ne räpeltää perässä. Hiljoo on no männö, että varmaan ne männö vähän niihin niin pentujen ne... opeilla. Kyllä ne niitä oottelee. Kuuma tulee Ailalle jotain. Kuuma tulee. Kyllä me lähdetään tässä ihan heti. Lähdetään sinne mökkiin. Lämminhän täällä autossa on. Lämmin, ei luita riko. Koti siellä suunnassa. Koti on tuolla. Me tultiin siellä. Joko me syömään lähdetään. Lähdetään tähän syömään. Ei näy nyt. Tulehan aina. Täällä on hyvä. Tulehan aina. Tule tänne. Tulehan aina tänne. Mennään syömään tänne. Tule. Tule mennään syömään tänne. Ohjahan se. No varohan niitä joutenjuttuja, ettei mene liian lähelle. Niin. Mitä? Saitko sinä sen luus? Mihinkä se on nyt menossa tuo neiti? Mihinkä se neiti on menossa? Katsotaan, kun sulla on luu täällä. Ei. Ja lettu. Tuossa, muru, tuossa. Ruppe syömään, ruppe. Aha, sitä on täällä vähän pikkusen. Mutta kyllä se nyt täytyy sen verran meidän juhlia tätä hommaa. Onkohan teillä kukkaa eväitä syönyt ennemmin? Ehkä joku on voinut syödä. On varmasti voinut syödä eväitä. Miksi ei ole syönyt? Me siis saatte yllättää sen, että syötä eväät tuossa. Ihan. Aila sitä nyt vähän tuntuu, kun ei täällä mahu olemaan. Ja luuki on siinä, mutta... Ja lettukin ois. Hänestä vähän omituista, että nyt autolla tultiin, eikä mentykään lenkille. Että mitä tää tämmönen on. Eli tätä jännitä näkyy niitä joutsenia. Ei ne näyttänyt.
Ei ne pentujan näytä. Joo. Otetaan tuosta. Pikkusen ahasta on kyllä nyt. Pitäis niinku jotenkin saada noita otettua. No niin, nyt näyttää siltä, että olipa hyvä, että paistettiin lettuja. Olipas oikein hyvä juttu. Tässä on kermavaahtoa ja makurahkaa sekaisin. Mansikkahillo vähän. Ai. Teetä. Itse kanssa, että joo vain. Tuolla meni raktori tuolla tiellä. Enpä saanut pongattua sitä. Hyvä on. Ulkona syöntiä meillä. Lettukestit. Niin. Lettukestit on tässä. Aina päätti tähän päin. Lattialla. Ei tänne se luuka ruveta menemään nyt. Tuollahan tuo luu on. Ei ole muuten aikoihin lettyjä paistettu. Ei oo pitkin. Hyvälle kyllä maan. Sitä en tiedä, tuleeko tästä hirveä korvennus, kun ollut tänne muutenkin hirveä korvennus. Tulukko? Hyvin kuuluu autoja jäljittää. Nyt pitää omalla harukalla ostaa tästä, että mä en koskettu tuota yhtä. Olisiko tässä hyvää nojaa? Vähän on liian kaukana. Varoppas noita. Ei oikein mahu mitään. Oi. Vieläköhän kaksois vai yhden? Hillo se on joka tiellä. Hillo ja kermarahka. Oi, tulenko miekin tähän nyt? Vähän parempi tässä. Aina letut on tässä. Ainuskan letut. Nyt pitää sanoa, että nyt alkaa olla jo lämmin. Itse sen. Joo. Nokka rupesi vuotamaan tietysti, eikä ole paperia. Onko aina sinusta tylsää? Onko tylsää? Niin, syö luus. Oi.
T-kupponen tyhjentää. Mm. Kyllähän se tämmönen juhannus on mukava. Ai, että nyt se nokka vuotaa tosi ärsyttävästi. Tässä kun ei paljon välttämättä näe edes tuohon tielle tämä paikka. Ei. Tämä on tässä silleen, mutta tässä on niin paljon kuitenkin puustoja ja koivuja. Mm. Niin. Syöhän kutkulle. Kyllä tässä on tuota, koettana ahtaakin. Siellä on kyllä letu ja pannarin surma. Se pitää saada. Niin, no varma. Kuvastakaa tuon näytöstä. Mie on täällä hirmu kaukana täällä takana. Niin ja mie tässä hirmu. Sä oot hirmu pieni ja mie on hirmu iso. Pieni mie oon. Sä oot kupissa. Sä oot kupissa niin, nyt. Ehkä mä mennä tänne kuppiin. Vähän pitää nousta. No, mie juon siut. Ai ai ai. Et sen tää lusikkaa suuhun laittanut. Ota nyt vähän siitä. Kiitos. Ollaanko me tyhmiä? No vähintään. Miekin meitä meitä. Punainen hattu paljastaa, että oot siellä. Ei tuu mitään. Ai ai. Ai ai ai. Halavat huvitu hulluille. Niinhän ne pitää olla. Niin, mitäs pienellä? Pieni vaan on. Loput voi syödä kotonakin sitten iltapalaksi. Vai mitä? Niin onhan tuossa vielä hyvää kasaa niitä lettuja. On. Minäkin puolet. No kun minä paistoin sen verran, että jos yksi kaveri tulee, mutta ei se nyt tullutkaan. Täteen taikinaa sen verran. Tuolla ne on. No just sitä, että eikö ne ole tuota... Montako sillä on niitä pieniä? Kolme? Olisiko kolme? Ainakin kolmelle on tullut jonkun jonon takana. Ei kohta zoomaan niitä. Et zoomaan, kun me syön sen letun. Tämähän on oikein luontopongarin paikka sitten tämä. Mm. Niin on. Kaksi ainakin on. Harmaita palleroita. Summataanpas tonne. Huonostihan se zoomaa tietenkin, kun se heiluu, kun heinämies tää kamera. Kolme niitä on. Vai neljäkö? Kun niitä on neljä. Voi että huonosti zoomaa. Häiriikö tuo ikkuna tuossa välissä? Otaks lähempää ikkunaa tuossa? Minä uskon, että se ikkuna häiritsee. Se häiritsee se, että tää on videolla. Neljä niitä on. Nukkumaanko siihen mennä ruveta? Kut
tyynyjä ja laitoit. Pula on jäänyt. Että ruokaperäisille. Niinkö? No mä niin sanon tässä pieni huilaushetki. Mä niin. Nappula on niin mukava. Se on niin rauhallinen. Silloin kun se on rauhallinen. Niin. Ei se aina ole. Ei. Ai jaa, se kävi siihen. Se vei nyt se sängy. En vienyt minnekään. Tässä se on edelleen. Me jäätin nappulan kanssa lehelle soittelemaan. Jäätinkö me lehelle soittelemaan? Syöhän siihen se luus. Mihin se joutui koko luu? Johonko se joutui? Ei tässä kyllä mahuuttas. Ei mahuuttas nukkumaan. Pieni on tämä kämppä. On tää pieni. Tässä on se kerros sänky. Kerros sängyssä mahuuttas. Ainakin on jo kukahan vähän tämä niin, että ei ole lähetä. Onko tämä nyt se pohjoissiipi, missä me nyt ollaan? Niin, pohjoissiivessä ollaan. Joko se haluaisi toinen pohjoissa, haluaisi se taas ruveta pötkän lepeä. Oi. Poisa se ruokaperäinen. Ei kun se haluaa vaan pois. Joko pitää mennä aina, joko meidän pitää mennä. Haettaan mytöstä. Kokeilen tässä ulkoa vielä suomata, että vaikuttiko se ikkuna. Ei vaikuta, kyllä se on ihan sama ongelma. Se on tuo videozoomi, se on. Videozoomi on epäselvä. Joo, tämmönen pieni juhannuskeissi. Juhannuspäivän keissi. Älä anna sen joutsenen paskaan mennä, tuossa näkyy olevan ihan mitään vieressä. 4 pentua on nyt joutsenilla. Niin. Lähti tähän samalla nyt. Niin. Täällä on hieno tuoksu, kun on tätä heinää niitetty. Niin, kyllä se on tuon heinän tuoksun mukaan. On. Ihana tuoksu. Ainakin tuoksuttelee. Ei, sitä ei tuoksu. Ei, hui kakka, eläminen. Otsanen kakka. Otsanen kakka. Lähet tähän autoon. On sitä tuossa sisään mennä. Annapas me pian sinua vähän, et heilu niin kovasti. Oi voi, kun se heiluu. Tuo koiran pentun tässä nyt ihan heiluu. Niin. Sullehan tulee tähän autoon sitten oma boksi, mutta ei oo vielä. Ei oo vielä boksia. Boksi pitää olla, jos on hyvää matkustaa. Olipa se hienosti. Tässä on sitten Ailalle. Tuossa on sulle. Aina tuossa on sulle. Nonni! Olko nyt vähän aikaa juhannuspaita päällä? Hienosti meni kanojen ohi Aila. Niin, niin reippaasti. Kyllä on reipas tyttö. Syöhän luu. Istähän tähän me nappulan kanssa vähän aikaa. Ai se sinne viet, no vie sitten. Tuo ei ole mikään kuuma paita Ailalla, se on proteene. Ohut proteene. Hienostelupaita. Tulenhan mie, tulen. Kahto, tuleeko se perässä. Issiä tähän se oli jo. Pissihätähän se oli. Niin, pissihätähän se sulla oli. No lähetänkö tuonne, missä voisi istua? Vai mihinkä mennään? Tule, mennään tuonne, missä voi istua. Tule aina. Osa meillä tuokin riippukeinu. Aini se jäi sinne.
Pitäis mulla ta... Niin. Pitäis mulla ta tuo peruna, mutta en tajan vielä tänään kehätä. Kunhan nuo koivet vähän tuossa herkistysivät. Nyt ei ole jalat oikein kunnossa. Tämmösen hienon jutun pongasin tänään täältä. Hirmu sievän pienen jutun. Se on kuulemma jostain tota semmosesta maanmuokkausjutusta tai sellaisesta. Tosi, tosi sievä. Sievä pieni. Saatko sitä kuvata? Eipä kai tässä mitään ihmeä. Katsastus. Huolto ja artsi tekee auto. Jarrun letkut sä et vaihdettu jo. Joo, ne on vaihdettu. Mitäs se nyt sitten? Kato, nyt on iskeliä vähän, että tuossa on parempi. Ai niin, että pitäis vielä... Oho. Tulipa täyteen niistä letuista. Enkä syönyt kuin puolitoista lettua itse asiassa, mutta maha kyllä ärvähti ihan täyttä. Joo. Katastussa se tässä kohta on. Katsastus. Ei nyt ihan vielä, mutta johan tämä joutaa tästä kohta. No ei tietenkään liian aikaisimpia, ettei sitten ottaisi leima lyhyt. Juhlat on juhlittu. Arkea on palattu. Siinä ei kauan mennyt. No ei siinä kovin kauan mennyt. Olisiko tunti juhlittu? Ei me tuntia. Ei kai sitä niin kauan. Minun pitää varmaan mennä leppäämään eli neulomaan vähäksi aikaa. Vähän siltä tuntuu. Ärsyttää, jos ei mitään hyödyllistä voi tehdä. Mä en tee varmaan ihan tolosuttoman vanha edes oo. Eikö? Kyllä ei oo hyvin paljon ruoasta. Joo. No en mie oo kyllä huomannut, että ne huonot on. Pitäähän ne kaikki tarkistaa. Ettehän sinne taidettiin vaihtaa jo uudet iskarat. Kato, tähän Piitäkin vähän juhannuksen kunniaksi, kun Pii on siellä kellimässä. Pii on siellä kellimässä. Siekö se pihojat niitä kukkia noin hyvin, kun on ruvennut kukkimaan? Hyvää. No mitä? Mitä? Mikä pahvinpala se siihen on? Joku pahvinpala. No. Pukkaa. Se tuntui olevan hyvä. Olkoon se ihan silmiin. Hyvä homma. Asentajat on tulossa.
kukkokin on tuolla. Ja lähti takaisin. Autoasentaja oli nimittäin tuossa jo. Yksi kana on autoasentaja nimeltä. Mutta näihin tunnelmiin tänään. Tämä homma nyt päättyy tälleen. Ja... No, ei tässä hyvin ihmeet. Niin. Alkaa olla tää aika pitkälle sulla katsottu tää auto nimittäin jo läpi. Jees. Jatketaan taas sitten jollain aiheella. Ensi kerralla keksittään jotain. No niin, nyt ollaan tässä vielä leppäilemässä vähän sen ja tota... Huilailee. Huilailee. Kalju kojotti huilailee täällä kaljuna. Sori siitä, ei kasva. Pakko olla kalju kojotti. Ja kortisoni turvotusnaama. Ei se ole vaarallista. Mutta tuota... Luettapas tämä, eihän sulla mitään tällä takana semmosia, ei ole tärkeitä tietoja. Eli katsoja postia. Mie luen tästä Artsin kännykästä työsähköposti. Joo, että tämmönen. Hei, oikein mukavia kesäpäiviä teille. On mukava seurata teidän arkea. Hyvin pitkälti samoja asioita teen täälläkin. Kohta on taas heinäntekoaika. Tosin nyt täällä on ollut sateesta, teko viivästyy. Kuivuuskin on vaivannut, mutta nyt sateiden myötä tilanne korjaantuu. Toukokuun alussa olin lomalla ja tuli tehtyä oikein iso heräteostos. Vaihdoin autoa jonkin verran uudempaan. Entinen auto meni vaihdossa ja oli Ford Transit kevyt kuorma-auto vuonna 2002 väri punainen. Vaihtohetkellä ajokilometrejä 553 800 kilometriä, joista itse ajoin noin 250 000 ja hyvin palveli. Tämä uudempi on samaa merkkiä myös kevyt kuorma-auto vuosi 2008, nyt ajettu 284 000 kilometriä. Väri siniharmaa ja ison tekeminen. Iso tekninen ero uusi, Uusi on etuvetoinen. Mitään tarvetta ei ollut vaihtaa, mutta kun... Joo, myynti-ilmoituksen näin, niin kiinnostus oli suuri. Ja ehkä se kevät herätti jonkinmoisen kuumeen vaihtaa. Tässä eläinterveisiä. Kuvissa meidän puput ja kanojen vahdit kaksi kukkoa. Toinen ulkotarassa ja toinen sisällä edessä oleva musta. Mahtavat kesäterveiset. Sitten en lue taas nimeä. Voi sanoa vaikka, että Tuomo. PS saa lukea videolla ja kuvat näyttää. En sano koko nimeä. Tässä on hauskan näköiset nämä. Hauskan näköiset nämä näkyykö tässä pienet pupuut. Miten hauskat, kun niillä on ruskeat nenät. Ihanat. No niin on. Eikö ole hassun näköiset? Ihanat. Mm, kyllä. Ja sitten on toinen kuva vielä. Otapas nyt. Oli täällä tää kaksi kuvaa. Sitten on hassukukko. Onpas se erikoinen. Niin, pystytukka mukava. Mm, hieno. Hieno kukko. Ja kanat tietysti myös. Ja sitten oli vielä muuten yksi toinen kukko. Tämmönen kukko. Tämmönen oikein perinteinen hieno kukko. Tämmöset. Niin terveisiä nyt sinne. Ja kiitos postista. Mukava ja, kirja. Kiitos. Näihin tunnelmiin nyt päätetään. Moikka. Eipä.